Mä oon ootellutkin sua jo hetken. Sori, täällä on vähän sotkusta, mut kait sä nyt tän hetken pärjäät. Volvendomin metsä on aina ollut synkän ja salaperäisen olonen, mutta eräänä iltana kun pelasin, huomasin jotain outoa. Olin matkalla kohti Vanshu Innia Volvendomin kautta, kun yhtäkkiä peli alkoi käyttäytyä omituisesti. Hahmoni alkoi liikkua itsestään, poiketen reitiltä metsän suuntaan, ohjauksesta huolimatta. Silloin aloin kuulla hiljaista rapinaa ja ymmärsin, että en ollut yksin. Yhtä äkkiä näin vilauksen oudosta varjosta, joka seurasi tiheikön keskeltä toimintaani. Hetken päästä hahmoni katsoi alas, ja näin, että se oli liikkunut johonkin kummalliseen rituaalipiiriin. Ajattelin, että tämä on kuin suoraan jostain surkeasta kauhuelokuvasta, ja tietenkin sen jälkeen pelin äänet hidastuivat ja muuttuivat kammottaviksi. Taistelumusiikki alkoi soida taustalla, vaikka mitään vihollista ei ollut näkyvissä. Luulin sen olevan Dendrolima, mutta sitten tajusin, ettei se voi olla, koska niitä ei ole sillä alueella. Kauhun vallassa yritin teleportata ja samanaikaisesti päästä irti piiristä, mutta turhaan, hahmoni tuntui olevan pahasti jumissa. Yhtäkkiä ruudulle ilmestyi outo viesti pelaajalta, jonka nimi oli 3 kysymysmerkkiä. Olet eksynyt. Etkö löydä tietäsi ulos? Kun painoin enteriä jatkaakseni, taistelumusiikista muuttui kaamivan kirkunan ja hahmon kuolema äänen yhdistelmäksi. Silmän räpäyksessä kaikki hahmoni oli kuolleet. Käynnistin pelin uudestaan huomatakseni, että hahmot, joilla pelasin, oli kadonnut valikosta. Pari viikkoa myöhemmin peliin tuli uusi päivitys ja hahmoni palasi takaisin. En ole törmännyt siihen johonkin enää. Kuitenkin olen kiertänyt Volvendomiin kaukaa. Mysteeri Volvendomista jäi mieleeni ja mietin edelleen, oliko se pelkästään bugi vai kiusasiko pelin ylläpitäjät silloin minua. Oli miten oli, se on menneisyyttä, mutta silti välillä minusta tuntuu, että se tarkkailee minua vielä.